Oho! Se oli hirvi, tuli siitä, ei voi mitään. Niin, ja mäkään en nähnyt onneksi. Se oli hirvi, joka siinä tuli, että Onneksi ei sattunut mitään. Ei me ollaan niin isolla autolla kulkaa liikkeelle, ettei meille satu mitään. Ei sitä voikaan tiedä. Joo. Tuliko se tuolla? Joo. Mutta tuossa on hirviaita. Onks tuossa se aukko? Sitten huolimatta. Niin. Siitä se silti tuli. Hyi kamala. Ei se mitään, tässä nyt kävi sillä, että mä soitin tuonne hätäkeskukseen menetyksestä. Ei kato, kun silloin kun se poro tuli meidän auton